Tervehdys taas videon katsojille. Tässä jaksossa katsotaan, miten onnistuu tämmöisen isomman kaasuläpän laitto tämmöiseen sähkökaasulla varustettuun Toyota Aurikseen. Eli tässä ei ole ollenkaan tämmöistä vaijeria, vaan kaikki menee kaikki kaasuläpän tiedot ja muut asiat kulkee johtojen kautta, eli tämmöisestä en löytänyt mitään internetistä tietoa, niin nyt on ihan kokeilemalla alkanut tätä hommaa niin kuin toteuttamaan, ja aluksi ostin yhden kaasuläpän, mutta tää on aika iso, tää on 65 milliä. Sitten ostin toisen kaasuläpän, tämän, niin tää on 55 milliä, ja osoittautui, että se on samanlainen kuin toi, mikä on paikallaan tuolla. Ja sitten kolmantena kaasuläppänä ostin sitten tämmösen, mikä on 60 milliä. Ja sen ajattelin, että se voisi olla sopiva nyt tähän hommaan. Ja sitten samalla ostin myös tämmösen alkuperäisen imusarjan, mitä vähän isonsi sitten tuolta sisäänmenokohdasta, että se vähän paremmin passaisi tähän 60 milliin. Se on muistaakseni 56 milli oli se sisämitta siellä, ja nyt isonsin sen 58,3 milliin, ja ajattelin, että jos vielä siitä isontaa, niin menee läpi jostain täältä toi, että tulee reikä siihen ja joutuu sitten paikkaamaan jollain kitillä sitä, että jätin sen nyt siihen, ja sitten laskin, että tässä nämä pinta-alat olisi kuitenkin, että kun tämä on 58,3 milliä ja tämä on 60 milliä, mutta kun tämä on auki, niin tässä on tämmöinen poikki toi akseli, että se vähän pienentää tätä pinta-alaa, niin että tämä pinta-ala olisi kuitenkin isompi kuin tässä tuon akselin kanssa, niin ajattelen, että se voisi olla riittävä. Ja ensimmäinen vinkki, että ei kannata irrottaa pakkasella hajoaa näitä koteloita, kannattaa käyttää se moottori lämpimäksi, niin nämä kumijutut irtoaa näistä tämmöisistä tapeista paljon herkemmin, ei hajoa sitten toi koppa. Elikkä ensimmäisenä en nyt kuvaile sitä toimintaa, mutta irrotan tämän imusarjan ja sitten tämän putken ja sitten tuolta liittimet ja nämä muutamat letkut, mitä tuossa on, niin ne nyt on aika simppeliä ruuvaamista, että jätetään se nyt tässä vaiheessa pois. Elikkä palataan hetken päästä asiaan. Nyt olisi nämä alkuperäiset osat purettu pois täältä, ja ainoat hankalat asiat oikeastaan tässä oli saada nämä sähköjohdon liittimet irti täältä imusarjan alta. Eli siellä on tämmöiset väkäset, mitkä piti saada painettu, että se lähti pois sitten sieltä imusarjasta, niin siinä vähän aikaa joutui tekemään töitä, että noi saa irti ehjänä. Ja sitten yksi oli sitten tämmönen kannake, niin se oli vähän ahdas kanssa, että pääsi siihen ruuviin kiinni, niin siinä joutui ensiksi irrottamaan tämän sähköjohdon johtonipun pois tosta, että sen sai sitten nostettua ja pääsi ruuvaamaan. Eli ne oli ainoastaan hankalia, ja muuten tässä ei paljon mitään ihmeellistä ollut. Ruuvit ja mutterit näistä irti, ja samoin täältä alhaalta yksi ruuvi. Ja sitten tää ilmaputki ja sähköliitin, niin se oli niinku lähinnä se homma. Ja tässä nyt on nämä osat vertailussa,
Eli tässä on tämä alkuperäinen. Ja siinähän on vielä tämmönen vähän huonommallinen tää. En tiedä mitä varten tää on tää ritilä tässä. Niinku tasaako se jotain virtausta tai jotain tuolla, kun se menee sitten, mutta luulis tommosen verkon häiritsevän vähän siinä. Ja sitten tässä nyt näkee tän eron, elikkä se on ihan ohueksi, niin ohueksi kun uskalsin jättää, niin otettu tämä reuna tästä, että siihen tulee tää tiiviste, että se pysyy vielä siellä paikoilla, että se ei lähde niin kuin luiskahan pois paikaltaan. Eli se muutos on tuohon tehty ja tämmöistä jyrsinterää käytin poran päässä ja pyörittelin isommaksi ja välillä sitten, kun ei ollut oikein muutakaan työkaluja, niin tämmöisen hiomapaperin virittelin sen tämmöisen, mikä tää nyt on, porasaha tai joku, niin tämmöisen ympärille ja sitten välillä hioin tasaiseksi ja että näkee, että siitä ei tule mitenkään monttunen tai muuta, ja sitten jatkoin taas tuolla jyrsin tapilla sitten vinguttamista, että sillä tavalla sai sen isonnettua. Ja tässä on sitten tämä alkuperäinen, siinä on nämä letkut lähtee tolla tavalla ja sitten tämä mikä tulee, niin siinä on vähän eri tavalla lähtee nämä, että tämä on samalla lailla, mutta tämä toinen, mutta nehän nyt on kumiletkuja, että ne varmaan kyllä saa taivuteltua. Ja sitten osassa näissä, mitä tätä hommaa nyt selvittelin, niin ei näy mitenkään, että minkä kokoinen, mutta tuolla näkyy nyt 55 tuolla alhaalla. Alhaalla, että saanko sitä nyt näkyville. Siellä nyt näkyy. Ja sitten tässä toisessa on 60 tuolla. Ja sitten tässä isoimmassa tällä hetkellä niin 65 milliä, niin siinä ei taas ole mitään. Että se on vähän hankala jostain varaosa sivustolta katella näitä, kun ei oikein tiedä, kun nämä näyttää päällisin puolin aika samanlaisilta, että kuvan perusteella, että mikä niistä nyt on semmoinen oikea. Ja tämä on tämä isoin nytten Lexus GS300 mallista, 65 millinen, sama on IS250 mallisessa käytetty. Ja sitten tämä oli muistaakseni Avensiksesta, näitä oli Toyotalla lähestulkoon kaikissa 2,4 litrasissa ja 1,8 ja lähestulkoon jokainen. En löytänyt 60 millistä Toyotalta ollenkaan. Sitten rupesin etsimään muilta merkeiltä, niin tää löytyi Subarulta. Subarun osana tämmönen ja katsotaan, tuossa on noita numeroita, niin millä voi sitten hakea, jos tarvitsee. Elikkä tää on oli Subaru Legacy 2017 vuosimallista 2,4 litran moottorilla muistaakseni oli tää. Ja näissä on sitten tässä alkuperäisessä imusarjassa on toi kiinnityspultti joko omansa, sitten tässä oli tietysti vähän eri ja sitten tässä isossa on vielä isompi tää, että se on niinku se ongelma, ja että tän saa kiinni tämmösen toisen läpän tohon, niin tässä vaan karkeasti porasin isommaksi nämä reijät ja vähän kerrassa ja kokeilin aina, että mahtuisiko nytten, ja sitten lopulta olin porannut 10,2 millin poralla noi reijät isommiksi, niin sen jälkeen se rupesi aika nihkeästi jo sopimaan siihen, että
Että siinä on se oikeastaan se ainoa ongelma. Vielähän mä en tiedä, että toimiko Subarun osa Toyotassa, mutta se varmaan selviää kohta. Ja sitten yksi asia, mitä kanssa vähän pähkäilin, kun on tämä ilmaputki. Ja nämä on taas erikokoisia toisiinsa nähen, niin tämä on semmoista kumimaista materiaalia, niin se kyllä sen verran venyy, että sen sai laitettua tähän uuden kaasuläpän päälle, että ei tarvinnut sitä ruveta ostamaan. Se on vähän hankala ruveta tekemäänkin, kun siinä on tommonen lisähaara tuossa puolessa välissä, niin se ratkesi onneksi helpolla. Tää nyt on ainoa tää tiiviste, että se vähän mietitytte, että minkä takia tuossa on tommonen verkko pitänyt laittaa. Mutta mä nyt laitan nämä osat nippuun tuohon autoon ja katsotaan lähteekö se käyntiin seuraavaksi. Nyt alkaa jännitys tiivistymään. Laitetaan vielä akkukaapeli kiinni, niin sitten olisi kaikki osat laitettu takaisin, mitä sieltä on irrotettu kiinni. Sen jälkeen pääsee kohta kokeilemaan käynnistämään. Eli mä laitan tuon akun vielä tosta, niin tää alkaa olla sen perään niin valmista tavaraa. Nyt olisi laitettu akkukaapeli kiinni ja kaikki osat paikalleen, mitä sieltä on irrotettukin, niin nyt pääsee kokeilemaan, että lähteekö tämä edes käyntiin ja mitä tapahtuu. Katsotaan. Moottori häiriövalo sytty. Kaasu ei oikein reagoi. Näköhän joutuu laittaa takaisin vanhat osat. Joo, eli sieltähän tuli kaksi vikakoodia. Ja seuraavaksi mä kokeilen tätä. Tää on se alkuperäinen, mikä on otettu tuosta pois. Ja tää on muistaakseni Avensiksen läppä. Mä kokeilen tätä, että ymmärtääkö tää Auris tätä Avensiksen puhumaa kieltä. Ja katsotaan, että tuleeko sillä koodeja. Elikkä mä vaihdan ton Subarun läpän pois ja laitan Avensiksen läpän tilalle. Nyt on Avensiksen läppä paikallaan ja katsotaan mitä nyt tapahtuu kun laitetaan käyntiin, että tuleeko vikakoodeja vai käykö normaalisti. Tuntuu ainakin heti. Joo, reagoi kaasuunkin. Äsken ei saanut kierroksia kuin jonnekin 3000 asti. Joo, elikkä tää ainakin tää kaasuläppä toimii samalla tavalla kuin toi toinen alkuperäinen. Eli hyvä tietää. Seuraavaksi mä varmaan irrotan ton Avensiksen läpän taas pois tuolta ja laitan tilapäisesti tän oman läpän paikalleen. Puran Avensiksen
läpästä katon, että mitä täällä on sisällä täällä niittien takana. Ja sitten, että saako sen avensiksen läpän sisukset laitettua tähän läppään, että jos tää sitten rupeisi toimimaan tuossa auriksessa sitten, kun on otettu tästä läpästä nämä sisukset. Niin. Nyt olisi 60-millinen kaasuläppä paikallaan ja siihen on laitettu nyt avensiksen kaasuläpästä ne sisusosat, niin katsotaan miten nyt käy, tuleeko vikakoodeja vai toimiiko. Hakukenkä on ollut irti ja laitettu takaisin. Muuta ei ole tehty kuin vaihdettu se kaasuläppä. Ei ainakaan vielä tullut vikakoodia. Nyt ottaa jo kaasuukin. Niillä toisilla osilla niin ei saanut kuin vähän reilu 3000 kierrosta. Antaahan käydä lämpimäksi. Se varmaan opettelee jotain toiminta-alueita tää auto ja eku. Palataanhan hetken päästä asiaan. Nyt tämä auto on kylmä ja kun laittaa käyntiin, niin tämä ottaa aika kovat kierrokset heti startissa ja sitten se käy aika kovilla kierroksilla sen jälkeenkin. Ja loppujen lopuksi, kun on lämmin moottori, niin se on semmoinen 1000 kierrosta minuutissa tai vähän ylikin tyhjäkäynti. Niin katsotaan, saisiko sitä tyhjäkäyntiä yhtään pienennettyä. Laitetaan sitä nyt käyntiin ja käytetään lämpimäksi ensiksi. Katsotaan, miten tämä toimii. Eli kierrokset käy aika korkealla tuolla heti kylmänä. Ja sitten menee aika pitkään, että se yleensäkään lämpenee ja saatikka sitten, että ne kierrokset tippuu siitä. Jos ton kierroksen saisi tuonne jonnekin 800 tai 600, mikä se on muistaakseni ollut alun perin, niin se olisi ihan hyvä, mutta antaa auton käydä nytten lämpimäksi. Ja sen jälkeen mä voisin tuosta näyttää vielä. Elikkä koitan saada ton. Tuolla on tommosen jonkun hartsin tai jonkun liiman alla ruuvi, niin mä koitan sitä ruuvata, että vaikuttaako se tähän tyhjäkäyntiin ollenkaan, että mitä tapahtuu siitä ruuvista, katsotaan. Teippailin tämmöset työkalut tohon hommaan, eli tässä on tämmönen millin kärjellä oleva tasapääruuvari, millä mä koitan rikkoa sen hartsin ensiksi. Ja sitten se itse ruuvi, niin se on tämmönen 2 millin kuusikulmanen ruuvi, että tällä saa sitten pyöritettyä sitä ruuvia, kunhan mä nyt saan eka kaivettua sen esiin sen kannan sieltä, mutta
Mä nyt aloittelen naputtelemaan tota hartsia tosta ja katsotaan sitten, kun se on kaivettu esiin sieltä, että mitä se vaikuttaa se tyhjäkäynti. Tai miten se ruuvinruuvaaminen vaikuttaa tuohon tyhjäkäyntiin. Kunhan mä nyt teka saan tämän auton lämpimäksi, niin näen sen kierroslukualueen ja sitten voin vaikka pyörittää yhden kierroksen ja katsoa paljon se yksi kierros vaikuttaa tyhjäkäyntiin. Niin tehdä semmosia testejä. Eli nyt se on löytynyt se ruuvi sieltä ihan kokonaan ja pääsee ruuvaamaan siitä hyvin nyt. Katsotaan, olisiko tää lämmennyt tää auto, että näkis noin tyhjäkäyntikierrokset, mitä ne on tällä hetkellä. Joo, puolessa välissä on lämpö ja pikkusen reilu 1000 kierrosta on toi tyhjäkäynti. Että koitetaan tota saada vähän tiputettua tosta. Vähän päälle 1000. Otetaan siitä yksi kierros tasan pois. Eli taitaa pitää, mä vaihdan tuohon pitempään jatkoon nytten, niin hetkinen. No niin, nyt on pidemmässä jatkossa toi kärki ja mahtuu pyörittämään, niin katsotaan kuulukohan se jo tässä käydessä, että muuttuuko mihinkään. Eli nyt on otettu yksi kierros pois. Noi on noi kärjät niin teipillä, että kun niissä ei ole mitään semmoista kiinnitystä, että ne tiput tonne jonnekin moottorikoloihin. Ei ainakaan nyt muuttunut mitään. Nyt olisi tyhjäkäynti asettunut. Ja tästä oli tehty semmoset hommat, mitä mä katsoin tuosta videota, jotain jenkkiläisiä videoita. Niissä oli automaattiautot. Ja tää on manuaaliauto, niin se on vähän... Ajattelin, että mitenköhän se homma toimii, mutta siinä oli silleen, että piti 2 kertaa laittaa virrat päälle, mutta ei startata. Ja akun mä irrotin tosiaan ensimmäisenä. Ja se on niinku kaasuläpän opetus, tai ekun opetus, tolle että noi kaasuläppä ja eku on niinku samaa paria sitten sen jälkeen. Niin. Eli akun irrotus, sen jälkeen akku takaisin kiinni, kaapeli kiinni akkuun. Ja 2 kertaa autosta virrat päälle, mutta ei startata. Sen jälkeen taas virrat pois ja 3. kerralla sitten starttaus. Ja nyt se käy tosi pien tolleen sopivaa tyhjäkäyntiä, että ei ole sitä reilua 1000 niin kuin äsken. Ja nyt mä oon pyörittänyt 2 kierrosta tota ruuvia. En tiedä vaikuttaako se tähän asiaan nyt ollenkaan, mutta antaa nyt olla sen 2 kierrosta auki, kun tää kerran käy tolleen hyvin nyt tällä hetkellä. Että ilmeisesti se vaatii tommosen tempun, että 2 kertaa laittaa virrat päälle ja pois. Ja sen jälkeen vasta starttaa ja tietysti akun irrotuksen. Mutta nyt tää käy niinku normaalisti ja kaasuukin toimii ihan normaalisti. Tää taas asettuu nyt tää tyhjäkäyntikin sopivaksi. Kiitoksia kun katsoit videon ja palataan taas joskus seuraavan videon merkeissä. Moi moi!